Miksi kaikki vihapuhe on kirjaimellisesti tyhmää? Uh, Vihapuhella tarkoitetaan, Vihappuheen niin vihapuheen ytimessä on se, että joku ihminen on niin kuin, kokee jonkun toisen ihmisryhmän, ja sen pitää olla nimenomaan ihmisryhmä, että se täyttää vihapuheen kriteerit. Ihmisryhmän niin arvot, toiminnan, kulttuurin tai jotenkin olemuksen. Äh, niin kuin häntä jollain lailla uhkaavaksi, uhkaa hänen arvojaan tai jotenkin hänen elämäänsä tai elämäntapaansa tai elämänpiiriään uhkaavaksi. Ja sitten kun se kokee sen uhkaavaksi, niin äh, sen reaktio on niin kuin tavallaan viha, että se viha alkaa vihata sitä, koska se on uhkaava ja pelottava, niin se vihaa sitä, lietsoo itsessään vihan sitä kohtaan ja sitten niin yrittää tavallaan vihalla ja aggressiolla hyökätä sitä kohtaan, että se saa sen, tavallaan sen ryhmän joko muuttaa käytöstään tai tekee sen silleen, että se ei häiritse hänen elämänpiiriään tai niin kuin elämäänsä millään tavalla. Ja sitten se yrittää vihapuheeseen sisältyy vielä se ajatus, että se yrittää nimenomaan saada muut ihmiset ää, hänen kanssaan kohdistaa se vihan tähän yhteen ryhmään ja niin kuin, käyttäytymään aggressiivisesti ja uhkaavasti tätä yhtä ryhmää kohtaan, että ne muuttaisivat toimintaansa tai häipyisivät veke. Se on vihapuhetta ytimessään. Ihan ei ole se, että me niin kun, a, niin kriittisesti keskustellaan, niin käydään kriittistä keskustelua siitä, että, että tämä on mun arvot ja nämä on asioita, miltä mä haluaisin vaikka mun visio Suomelle. Ja että e, tässä on nyt niin kun, tietyt ihmiset tai tietyt kulttuuripiirin edustajat tai tietty ihmisryhmä. Öö, joka, niin, jonka toiminta, joka voidaan niin kuin tilastollisestikin jo nähdä sen toiminnassa, tai niin kuin nähdään niin kuin ongelmia, jotka ei nyt matchaa tähän mun visioon. Ja nyt mä haluaisin keskustella siitä, että miten, koska mä että ensinnäkin keskustella siitä, että miksi mä koen, että mun visio on niin hyvä ja tärkeä, ja miksi se on mun mielestä paras visio, mitä on, ja sitten lähtee keskustelemaan siitä, että jos muut alkaisi jotenkin näkee sen mun visioni tärkeyden, niin sitten alkaa keskustella siitä, että miten nämä Ää, tietyn ryhmän ihmiset, niin kuin miten ne saataisiin toimimaan tämän vision mukaisesti, tai jos se ei onnistu, niin sitten niin kuin poistumaan vaikka maasta esimerkiksi niin, että, se, se, tota, että hei he nyt uhkaa tätä visiota tai että se mun visio toteutuisi. Se ei ole vihapuhetta, koska se, siihen ei liity se ajatus, että nyt mä vihataan tätä ja nyt meidän pitää aggressiolla ja vihalla jotenkin ää, niin kuin saada nämä tyypit pois. Et se se viha, vihapuhe, se liittyy nimenomaan se jonkinlainen semmoinen viha, aggressio, uhka, väkivallalla uhkailu ja, ja jos ei muuten niin henkisellä väkivallalla uhkailu. No vihapuheen ensimmäinen ongelma on se, että mietipä nyt itse, että varmaan olet itsekin joskus ollut vihanen ja, ö, tai ainakin tiedät ihmisiä, jotka ovat joskus välillä vihaisia. Ja varmasti mitä vanhempi olet, niin olet nähnyt ihmisiä, jotka ovat viha, vihaisia. Ja kuinka usein ihmisille käy niin, että kun on vihan vallassa niin ne tulee sanoneeksi asioita, joita niistä jälkeenpäin ne no, en mä tarkoittanut. Tai, tai just niin kuin vetää jotain turpaan. Ja sitten niin jälkeenpäin sille, että, no, ettei, ehkä nyt vähän överiksi ylimitotettu, että tässä tuli niin paljon hankaluuksia tai että ei kannata. Tai kuinka usein ihmiset on just silleen, että tekee mieli vetää jotain turpaa, mutta sitten me rauhoitetaan, niin me siellä, että no, No ei mun enää tekkää, mie sitä turpaa. Että kyllä se nyt vieläkin on vähän ärsyttävää, tai että kyllä mä ehkä voi olla, että se ei sokaani niin ärsyttävää. Mutta että se viha vallassa niin kuin, tuntuu tosi todelta, että nyt mun pitää vetää turpaa, tai mä haluaisin kuristaa sen, tai mä ainakin sanon jotenkin todella hirveästi, että sitä sattuisi mahdollisimman paljon. Ja sitten jälkeenpäin on silleen, niin kuin, että no, en mä tarkoittanutkaan, sori. Ja nyt se ongelma on se, että ennen vanhaan, et sehän on ihan normaali, että me välillä suututaan ja tulee, niin kuin me tullaan vihasiksi ja me, kun me koetaan olevamme uhattuja, niin sitten meillä tavallaan herää se aggressio, se halu taistella niin kuin tästä jonkun asian puolesta. Mutta ennen vanhaan, esimerkiksi mun nuoruudessani ja lapsuudessa, niin jos ihmiset sai tällaisia niin äh, suuttu jostain asiasta, niin äh, ne raivos siitä lähinnä niin kuin puolisolleen, kertoi puolisolle, että jos ne oli nähnyt jossain kaupungilla tai lukenut lehdistä joku kuohuttavan uutisen, ne raivosi siitä puolisolle tai ehkä työpaikassa tai korkeintaan, mäkin olen maalta, niin tupaillassa sitten nousi ylös ja piti sen sanoa, että kauhean raivo, tämä on väärin, tälle pitää tehdä jotain. Jonka jälkeen äh, se, ne yleensä, varsinkin jos ajatellaan niin näitä tapauksia tulee mieleen, jotain isäntiä, jotka on noussut siellä jostain asiasta kauhean tuohtuneena puhuu. Niin koska se ihminen keskustelu tapahtui siinä livenä, niin sitten ne muut pystyivät niin kuin, alkaa keskustelemaan hänen kanssaan ja sitten yleensä puheenjohtaja oli sellainen joku vähän rauhallisempi isäntä, joka osasi niin kuin, niin kuin alla, että no keskustellaan nyt tästä asiasta läpi, että miten tämä asia menee. Ja siinä pystyttiin sitten, yleensä sitten se rauhoittui jossain vaiheessa, tuotunut isäntä, ja sitten siellä käytiin niitä keskusteluja, ja sitten löydettiin yleensä joku ratkaisu, joka sitten kaikki oli sille, että joo, tyydytettiin. Ja sitä keskustelua käytiin niin kauan, että se yksi rauhoittui siinä. Nyt internet aikana ongelmahan se, että, niin, tai sitten yksi oli se, että ne kirjoitti tuotuneet tällaisia mielipidekirjoituksia, ja sitten ne piti postittaa, ja sitten siellä vielä niin kuin uuti, lehti, lehden toimituksessa, niin sitten luettiin, että laitaanko tätä nettiin, tai tuonne lehteen. Mutta usein varmaan veikkaa, että moni on kirjoittanut tällaisia tuottuneita mielipidekirjoituksia, mutta ei ole sitten enää lähettynytkään niitä sinne edes lehteen, kun on rauhoittunut ja, tai vienyt sitä postiin. Mut nyt se ongelma on se, että me eletään internet-aikaa, jolloin ihmiset painaa sitä nappia, ne, ne, jos sä saat tuohdut, niin sä oot siellä yksi himmassa, kirjoitat semmoisen kirjoituksen jonnekin Facebookiin tai keskustelupalstalle tai jonkun YouTube-kommentteihin, painat lähetä ja sitten, sitten vasta niin tulee se ja, ja, parhaimmillaan se ehtii nähdä kymmenet, sadat, tuhannet, jopa sadat tuhannet ihmiset. Ja sit sä oot silleen, niin kuin, että shit, mitä mä menin tekee? Ja mä tiedän se esimerkiksi mun YouTube, kun mulla on tämmöisiä vähän kiihdyttävämpiä aiheita, niin siellä on usein tullut sellaiset, että joku kirjoittaa sellaisen todella tuohtuneen viestiä, missä haukutaan ja todella kriittisesti ja kitkerästi sanotaan ja sanotaan todella sellaisia niin kuin aika överila, niin mielipiteitä esitetään. Ja sitten mä oon silleen, että jes, no niin, keskustelu on vähän niin kuin hengessä, että no niin, nyt tää tulee, että mitä sä tarkoitat? Niin se viesti onkin poistettu sillä väliin ennen kuin mä ehdi vastata. Eli ihminen on alkanut katua miettiä, että hetkinen, en mä nyt omalla nimelläni halukkaan ehkä ilmasta sanoa näitä asioita julkisesti. Ja sen takia se niin kuin, ja Sen lisäksi me tiedetään, että kun ihminen on vihainen, kun se on kiihtynyt, kun se on niin kuin raivovallassa, niin sillä hetkellä se ihmisestä tuntuu, että se on enemmän oikeassa kuin mitä se on. Ja myös siitä tuntuu, että muut on enemmän väärässä kuin mitä ne muut on. Sen on vaikea asettua toisen näkökulmaa ja, niin kuin asema, ja nähdä sen näkökulmaa. Ylipäätään kyky lukea toisten että tunteita heikkenee. Itsehillintä, itsekuri, tahdonvoima heikkenee. Kyky nähdä vaihtoehtoisia tulevaisuuden visioita heikkenee. Me nähdään vain niin yksi putki ja usein sekin tuntuu umpikujalta. Ja sitten ylipäätään niin kuin kyky löytää uusia ratkaisuja heikkenee. Minkä takia se, kun me vihan vallassa niin raivostuneena, kun meistä tuntuu, että nyt joku on uhkaa meitä, me ollaan vähän sellaisia vainoharhaisia vielä, että no niin, nyt tämä on vielä isompi uhka kuin mitä se on. Niin silloin me, se meidän keskustelu mitä me sanotaan, niin se, niin kun, se on sellaista niin uhma raivoa, äiti on tyhmä, mä tapan kaikki tyyppisesti, joka ei johda mihinkään, koska se ei sisällä oikeita toimivia ratkaisuja, se ei ota huomioon realiteetteja. Ja usein se ei edes sisällä sitä, että se on vaan niin niin järjetöntä haukkumista, että jotain vaan haukutaan, mutta ei niinku Edes yritetään ymmärtää sen toisen näkökulmaa, koska siihen ei ole aivokapasiteettia ja sen takia ei pystytä käymään sellaisia keskusteluja kuin mitä siellä tupaillassa nyt olisi käyty ja, ra ja ratkaistu tämä asia yhdessä. Ja sen takia mä niin kuin, tavallaan haluaisin itse kieltää kaiken vihapuheen, eli vihaisena niin kuin, asioista niin kuin, tilittämisen, koska sen seurauksena, ää, niin kuin, tai että se ei niin kuin johda mihinkään ja se ei hyödytä mitään, se on turhaa puhetta. Ja se on tyhmää puhetta, koska se tulee aivoista, jotka sillä hetkellä, ihan, jos menisit tekemään älykkyysosamäärä testiin, niin sun älykkyysosamäärä olisi alhaisempi silloin, kun sä oot ja ärtyneen raivona, kuin jos sä olisit niin levollisin ja vakaalla mielentilalla. Ja nyt se yksi iso ongelma ei ole vaan se, että me niin kuin sanotaan asioita ja tehdään asioita, vaan se, että meidän ihmismiel on myös tämmöinen oikeuttamisvääristymä, että, ja se on kaikille ihmisille yhteinen, Joillain se on vähän vahvempi kuin toisilla. Eli meidän mieli haluaa uskoa, että kaikki mitä me tehdään on jotenkin niin kuin suunnitelmallista ja perusteltua ja oikea ratkaisu. Ja sitten kun me tehdään niin kuin vihan impulsiivisesti, kun itse hiljentää itse kun ja on heikompi, tehdään niitä villipetohyökkäyksiä. Niin sitten kun me niin kuin tavallaan rauhoittaa, on vähän sellainen tunne, että miten, miten, se on mahdollista, että mä nyt menin sanoa jotain täällä näin ilkeesti tai tekee jotain näin tyhmää. Niin Jotkut ihmiset on silleen, niin ne tajuu sen, että okei, okay, että mä olin vaan vihanen ja vihaisena mä nyt sanon tyhmiä juttuja, mun aivot ei toimi. Ja sitten voi olla silleen, että sori, anteeksi. Mutta jotkut ihmiset on sellaisia, kun ne ei ymmärrä sitä, että miten meidän mieli toimii, niin ne alkaakin oikeuttaa sitä. Se, ne onkin silleen, että jos mä kerran sanoin näin, niin mä varmaan tarkoitin sitä ja se oli varmaan ihan oikeutettu, koska eihän mä nyt mitään tyhmiä juttuja sano, vaan mähän sanon vaan hyviä juttuja, kun mä oon niin viisas. Ja sitten ne alkaa selittää sitä, ja ne sanoo, että no se oli ansaitsi sen, tai ne alkaa keksiä selityksiä, että miksi se toinen ihminen oli niin paha, että sille saattaa sanoa näin kauheita asioita, tai tehdä näin kauheita asioita, tai uhkailla sitä näin kauheilla asioilla. Että se ikään kuin se oma niin kuin vihasta käsin ja pelosta käsin, villipetoaivoilla tehty joku teko tai lausunto oli oikeutettu, niin sitten ne alkaa oikeuttaa sitä. Ja sitten kun ne tekee sen tarpeeksi usein, niin ne alkaa nähdä sen vastapuolen, niin kuin oikeasti jonain hirviöinä, jonain niin kuin saatanan ää, niin kuin kätyreinä, ja ne ei enää niin kuin, näe niitä toisina ihmisinä, joilla niin kuin, myös ne tunteet vaihtelee, jotka myös itse saattaa niin kuin, pela, olla peloissaan, tai jotka itse uskoo, että niiden oma kulttuuri tai muu tapa on oikea, koska ne on kasvatettu siihen lapsessa saakka. Ja sen takia niin kuin, se on sitten niin kuin ongelmallista, koska sitten se saa meidät niin kuin, niin menee vielä enemmän siellä se tiltti, että sitten me niin oikeasti aletaan ollut, että, että, ihan alun perin ehkä ajateltu, että ne on niin kauheita, mutta sitten kun me ollaan oikein mokattu, kiukuspäissä sanottu julkisesti asioita, niin sitten meidän pitää puolustella, niin sitten muutaman vuoden päästä nämä ihmiset onkin meidän mielestä niin kuin aivan hirveitä hirviöitä, vaikka me ei alun perin oltu sitä mieltä, eikä ne ole, koska eihän kuka ihminen ole oikeasti mikään hirviö. Et meillä on vaan meidän omat kulttuuriset taustat ja kasvatus ja oma ymmärrys ja ne omat mielentilat, jotka vaihtelevat. Mutta nyt tietysti mä tiedän, että jotkut ihmiset ovat silleen, että niin, mut ei vihapuhetta saa kieltää, koska sitten se tarkoittaa sitä, että sä et saisi niinku kritisoida mitään. Mutta eihän siitä ole kyse. Tiedän, että on ihmisiä, jotka yrittää käyttää viha, niin tu, tulkitsee ja tuomitsee kaiken, vaikkapa ö, maahanmuuttajiin tai turvapaikanhakijoihin tai islamiin kohdistuvan kritiikin niinku, vihapuheena. Mutta että se... Se, niin kun, se on sitten taas niiden ihmisten, ne on silloin itse siinä pelkotilassa, niin siinä villipetotilassa, jossa ne näkee tämän kaiken nyt niin uhkana, että kaikki kritiikki on nyt sellaista niin hyökkäys, jota pitää nyt puolustautua. Et ne on sitten siinä, se on niin niiden, niiden tapa harrastaa vihapuhetta. Ja sen takia sekin pitäisi jättää niin omaa arvoonsa, ehkä kieltää. Ja nähdä se, että et, et eihän siinä ole, niin kun, se ei ole vihapuhetta, jos olet vakaalla vakaa mielen tilalla ja sä näet, että Joo, muilla ihmisillä on omat arvonsa, mulla on mun arvot. Ja mä esimerkiksi asun tässä maassa, asun ennen kuin muut ihmiset ja, tai jotkut toiset ihmiset, ja sitten sä voit lähteä käymään keskustelua. Että tässä on mun arvot, ja mun mielestä nämä arvot on tämän ja tämän ja tämän takia tärkeitä. Tai että mä haluaisin, että Suomi on tällainen tästä ja tästä ja tästä syystä. Nämä on, nämä on ne syyt, minkä takia musta tuntuu, että tämä on, niin kuin, tämä on se, mitä mä suosin ja preferoin, ja mä olin täällä ensin ennen kuin joku toinen ryhmä, ja sitten. Me ollaan käyty tätä keskustelua näiden muiden, mielellään muiden jo Suomessa olevien ihmisten kanssa, jolloin meillä on niin tavallaan tasaveron asema. Me voidaan käydä näitä keskusteluja, että minkälaisen Suomen minä haluan. Vähän niin kuin siellä tupaillassa nyt käytä semmoista rauhallista keskustelua, että okei, okay, mikä se meidän visio meidän kylälle esimerkiksi. Niin sen jälkeen me voin sitten sanoa, että no niin, mutta katso, nyt täällä on se ongelma, että tänne on tullut näitä tekijöitä, jotka ei... Että nyt tämä, me ei olla siinä visiossa tai näyttää siltä, että me ollaan menossa kohti jotain aivan muuta maailmaa, joka niin kehitys kulkuu, joka on tosi kaukana tästä mun visiosta, joka on täysin niin vastakkainen mun visiolle. Et nyt te, mitä me tehdään? Mitä on ne käytännön ratkaisut, et, joilla me voidaan niin kun, muokata tätä nykytilannetta niin, että se vastaa tätä mun visioon? Ja se pointti on se, että, että jos, koska se... Lopullinen ajatushan on se, että sulla on, niin kuin mikä siellä kaiken taustalla on. Se on se, että sulla on joku visio siitä, että miten, miltä maailman pitäisi näyttää, miltä Suomen pitäisi näyttää. Ja sulla saa olla se visio. Ihan niin kuin kaikilla muillakin saa olla se niiden oma visio. Mutta se on sitä demokratiaa, että me käydään keskusteluita näistä meidän eri visioista ja katsotaan, että missä kohtaa ne yhdistyy Ja sitten katsotaan, että mikä on niin kuin valtaväestön niin kuin, niin kuin tavallaan äänestetään siitä, että mistä asioista me voidaan niin kuin enemmistö on samaa mieltä. Ja sitä kautta löydetään sitten, sit lähe, ja, ja mitkä on sellaisia ratkaisuja, jotka voisivat tyydyttää sitten näitä vähemmistöjä, että ne suht, niin kuin, tarpeeksi lähellä niiden juttuja. Se on demokratia, ei se nyt täydellistä ole, mutta että se on nyt kuitenkin niin monessa suhteessa näyttäisi olevan toimivimpia järjestelmiä, mitä nyt on tarjolla. Ja sitten me voidaan yhdessä keskustella niistä keinoista. Tämä voidaan kaikki käydä, ja kyllä se tarkoittaa sitä, että voi olla, että joudutaan kritisoimaan jonkun tietyn kulttuurin ihmisten mm, uskomuksia tai asenteita tai toimintamalleja. Tai voidaan jo olla kriittisiä esimerkiksi sen suhteen, että mikä meidän maan kantokyky on, mikä meidän talouden kantokyky on sille, että tänne tulee ihmisiä, jotka ei sitten jotka niin sanotusti eivät välttämättä pystytä vaikka samalla työllistää ja me ei keksitä niitä työllistymisiä, tai että joilla, joilla on niin voimakas visio niiden omasta siitä kulttuurista, että ne on niin kuin valmiit sen lisäksi niin kuin ihan oikeasti siellä pelon ja vihan vallassa tappaa toisia ihmisiä puukottamalla, niin... niin, niin Silloin me, käydään, niin me voidaan itse pysyä ihan rauhallisena, ihan täysin tunteettomasti käydä tätä keskustelua. Ja silloin me voidaan myös löytää niitä ratkaisuja. Mutta se on niin, kuin niin fakta, että jos niin kauan kuin se vaikka siellä tupailassa joku isäntä vaan elämöi ja ylämöi ja niin ei niitä ratkaisuja löytynyt. Sieltä tulee vaan niin kuin, että jengi on vähän silleen, että no joo, onpas vähän oloa. Ja vasta sitten kun se rauhoittui ja sen kanssa pystyttiin käymään se keskustelu, me pystyttiin niin ymmärtämään, että okei, okay, mitä sen niin kun haluat, ja niin kuin se pystyi ehkä ymmärtämään, mikä muiden näkökulma oli, niin vasta sitten pystyttiin löytämään niitä ratkaisuja. Ja sama pätee nyt kaikkiin näihin ongelmiin, mitä Suomessakin tällä hetkellä on. Ja se, että, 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 että vihapuhe tavallaan kiellettäisiin, että me niin kuin oikeasti vähän vähemmän puhuttaisiin vihasta käsiin tai ilmaistaisiin mielipiteitämme julkisesti vihasta käsiin, että kihistää sitten sinne perheenjäsenille tai naapureille. Ja varsinkin netissä ei niitä nyt ilmaista, missä me ei voida käydä sitä keskustelua. Ja enemmän käytössä keskustelua sitten niin kuin että vähän rauhoitutaan. Ja sitten, niin kuin, sitten, sitten tavallaan käydään sille, niin kuin kokonaisvaltaisilla, paremmilla, viisaammilla aivoilla käydään nämä keskustelut. Ja voidaan sitten puhua niistä meidän omista visioista ja arvoista ja myös niistä keinoista, millä sitten voidaan toteuttaa näitä arvoja. Niin silleen me löydetään niitä ratkaisuja. Ja silleen me löydetään se yhteys. Ja silleen me myös vaikutetaan viisaammalta ja ollaankin viisaampia. Ja sillä, sillä, me voidaan tehdä parempi Suomi, missä sitten kaikilla täällä asuvilla on hyvä olla ja elää ja turvallista olla ja elää. Mä kiitän, että katsoit ja laita kommenttia. Ehkä mä odotan, että mä annan sitä aina vaihtoehdot, jos sä kuitenkin vielä sorut vihapuheeseen, niin ei vielä poistaa se kommentti sieltä ennen kuin mä vastaan. Kiitti, moi!